Moikka kaikille! Täällä meikäläinen taas heiluu aamutuimaan ilman meikkiä, joka tarkoittaa sitä, että tänään kuvaillaan vähän review-videota. Puhuin jokin aika sitten, että mä haluaisin tehdä tästä Smashboxin primeriserista ja Smashboxin Photofinish Iconic Primer Stickistä tällaisen review-videon, niin kuin mä oon tehnyt ennenkin mun kanavalle näitä review-videoita. Ja mä ajattelin, että mä testaan nää tänään nämä molemmat, toiselle puolelle toinen ja toiselle puolelle toinen, ja katsotaan, mitä se päivän myötä sitten kestää kasvoilla, minkälainen fiilis siitä tulee. Mä oon kokeillut jo muutaman kerran tätä primerizeria ihan sen takia, koska mulla on vähän kuiva olo nytten, kiitos talvi. Ja mä oon tykännyt aika paljon, mutta mä en oo oikein kerännyt silleen paneutumaan asiaan, miltä se oikeasti siinä ihossa tuntuu, niin nyt vähän syvennetään sitä, että onko tää nyt oikeasti ollut edes niin kiva kuin mä oon kuvitellut. Mulla on tosiaan ollut tosi vähän meikkiä silloin, kun mä oon nyt kokeillut. Iconic Primer Stick on mulle täysin uusi tuote, mä en ole koskaan kokeillut, että se on sen osalta vähän myös First Impressions. Tosiaan tää video ei ole sponsoroitu video, mä olen tehnyt ennen kaupallista yhteistyötä Smashboxin kanssa. Nää tuotteet on lähetetty jo mulle, mutta tämä kyseinen video ei ole sponsoroitu video. Tän mä teen ihan siitä syystä, että mä itse haluan näistä kahdesta primerista tehdä tämän kyseisen videon. Mä voisin nyt netistä vähän lukea, mitä kumpikin noista tuotteista lupaa tehdä ja what's the deal näitten kanssa. Aloitetaan vaikka primerizerista. Menen täältä Kixin sivuille. Kixissä tosiaan myydään näitä kyseisiä Smashboxin tuotteita. Elikkä täältä nyt lukee näin, että Smashbox Photofinish Primerizer Primer Plus Moisturizer in One. Hintaa tällä löytyy 38,50 €. Elikkä nyt ihan nimestäkin päätelen, että tässä on niin kuin kosteuttava tuote myös ja myös primata kasvoja sitten. Voide kosteuttaa ihoa aamusta iltaan ja sillä on kaikki pohjustusvoiteen ominaisuudet. Voide kehitettiin eleissä valokuvausstudiollamme. Se lisää kosteutta välittömästi 127% ja valmistaa ihoa meikille samalla kerralla. Nopeasti kuiva koostumus ei tahmaa ja se toimii kuin meikkimagneetti, joka lukitsee kosteuden ja varmistaa, ettei se karkaa. Tän enempää täällä ei tästä tuotteesta mitään lue. Mä olen nyt vähän yllätynyt, että täällä ei lue enempää. Tästä katsotaan vielä Sephoran sivu tai Smashboxin sivu. Täällä on nytten benefits tälle tuotteelle. Tämän pitäisi instantly lisätä kosteutta just se 127% iholla. Tämän pitäisi olla väritön formula, eli sen ei pitäisi jättää iholle minkäännäköistä väriä, sävyä whatsoever. Silottaa ihoa, pehmentää kuivaa ja myös pieniä tällaisia juonteita ja estää meikkiä asettumasta ihovuokosiin ja niihin pieniin juonteisiin. Tässä sanotaan, että on myös ei-rasvanen ja todella kevyt iholla, ja tää on kulma hyvä kaikille ihotyypeille. Ohjeessa lukee, että apply 1-2 pumppausta sormenpäihin ja kevyesti heittele sen pitkin naamaa ennen kuin sä laitat meikkiä. Voidaan käyttää myös kosteusvoiteena. Mulla on jo kosteusvoite iholla. Mä oon tehnyt nyt mun naamalle kaiken, mitä mä normaalisti aamuisin teen, eli pesen naaman, laitan mun SPF-välisen kosteusvoiteen, ja nyt mä oon laittanut ton siihen päälle, mutta tätä voi käyttää myös kosteusvoiteena, koska tän sanotaan olevan todella kosteuttava. Katsotaan sit vielä tästä Iconic Primer Stickistä vielä, että mitä siitä sanotaan. Hän on ihan eri tuote kuin tämä Primerizer, joka näyttää siltä, että tätä ei myydä Kixissä, tätä kyseistä Iconic Primer Stickia. Jos se nyt niin kuin ihan väärässä ole, täällä yritän selailla nytten, että onkohan siellä. Vau, hienosti olen valmistautunut tähän videoon. Okei. Kixin nettisivulta ei löydy tätä kyseistä tuotetta. Mä en tätä tuotetta ole vielä edes avannut, tosiaan tää on ihan omassa paketissaan. Täällä paketissa nyt lukee, että delete your retouching app. We created a primer stick that instantly blurs pores and imperfections while eliminating shine for 12 hours. Lightweight and non-drying, the unique silky texture glides over skin with an easy, tough-free application. Makes makeup look and wear better. Creates a smooth, even canvas for makeup. Keeps you flawless on the go. To use, apply to forehead, cheeks, nose and chin. Blend with fingertips. Wear alone or under makeup. Tässä paketissa luki näin, basically primeri, mutta tää on nyt niin kuin erotuksena tuohon toiseen primeriin, tämä pitäisi olla mattaava primeri. Eli mä voisin kuvitella, että tää on enemmän öljyisille kohdille, mutta otsa on vähän sellainen, että se tykkää näitä päivän mittaa öljyiseksi, niin mä nyt oletan paljon mun otsalta ottaa niin kuin, että mun otsa näyttää paremmalta tämän kanssa. Kello on tällä hetkellä 11.01, kyllä. Okei, nyt me hei tehdään silleen, että tiedetään näistä tuotteista jo jonnin verran. Tässä on nytten Iconic Primer Stick ja Primerizer. Tehdään niin, että mä laitan puolet kasvoista toisella ja puolet kasvoista toisella. Otetaan hiukset pois alta, ruvetaan levittelemään. Mä teen sen jälkeen niin kuin mä oon levitellyt tänne mun iholle, että mä
käyn meikkaamassa loppuun asti ja sen jälkeen mä tulen takaisin ja katsotaan mitä mä tykkäsin. Jos mä rupean tässä kameran edes hirveästi meikkailemaan, niin mä en ehkä saa ihan täysin hyvää tuntua siitä, mitä tää tuote tuntuu. Kun mä keskityn tuon omissa rauhassani meikkaamiseen, niin silloin myös huomaan paremmin sen, että mikä siellä on meininki. Koillaan ensimmäisenä tää primer stick. Tää näyttää ihan tällä, siis tää on tällainen niinku, vähän kuin meikkivoidepuikko, mutta tää on niinku primeri. Surprisingly, tämä on primeri. Tehän silleen, että mä laitan tälle puolelle kasvoin nyt ton Iconic Primer Stickin ja tälle puolelle kasvoin sitten primerizerin, niin katsotaan mitä tapahtuu. Tässä sanottiin, että pitäisi levittää niin otsaan, nenään, poskiin, leukaan ja loput ilmeisesti sit vaan silotella kasvoille, niin me teemme niin. Tää tota, herra jestas, tää mattaa raivolla, huomaatteksä? Girl. Siis tää oikeesti, tää mattaa niin kun silmin nähden saman tien näkee, että tää mattaa. Ja mä en nyt oikein tiedä, tykkääkö siitä, koska mä oon näin yleisesti ottaen tykännyt siitä, että iho kiiltää. Niin tää kyllä mattaa ainakin, siis kattokaa, velkaa. Todella mattaava primeri, ihan niin kun suoraan muuten sanoa, että hän mattaa ja raivolla. Levitellään vähän sitä sormiin tänne. Mulla on myös itse ruskettavaa, niin kun kädet on vähän tummemmat kuin mun kasvot. Mulla ei kasvoissa ole itse ruskettavaa, mun kaulakin ruskee, niin mä laitan vähän tummemmin meikkivoiteen, niin ei tule mitään kaaosta. Mut tota, nyt ihan tälleen first impressions ensitunnelma on se, että kyseessä on todella mattaava primeri, niin kuin näkyy tää vie kaiken kiillon saman tien pois iholta. Sit mä otan tän primerizerin, laitetaan tätä yksi pumppaus, huijasin kaksi pumppausta tälle puolelle kasvoja, katsotaan mitä hän tuntuu. Mä tiedän, että tää on todella löysää, niin kuin näkyy, niin tää lähtee saman tien valumaan iholla. Tää on todella löysä, tää on todella tällainen niin kuin kosteusvoidemainen primeri. Otetaan tänne toiselle puolelle kasvoja tämä. Tää tuntuu todella niin kuin, tämäkin puoli tuntui kevyet, mutta tää tuntuu vielä kevyemmältä. Tää tuntuu siltä, että sä laitat kirjaimellisesti vaan kosteusvoidetta sun kasvoihin. Niin kuin näkyy, tää ei vienyt kiiltoa pois toisin kuin toi Iconic Primer Stick teki. Elikkä todella erilaiset tuotteet nyt kyseessä niin kuin näkyy. Toinen mattaava, toinen kosteuttava. Mun musta tuntuu, että tää antaa todella kauniin dyyn ihon sit meikin kanssa, kun tää puolesta antaa taas todella paljon mattasemman lopputuloksen. Ehkä tälleen pitkällä juoksulla, kun elämää mäkin on myös tänään vielä töihin, niin voi olla, että tää puoli näyttää päivän päätteeksi ehkä nätimmältä kuin tää. Mä en tosiaan tiedä, mä en oo kerkenyt paneutumaan tähän, vaikka mä oon tää pari otteeseen tätä primerizeria käyttänyt. Mut tota, me katsotaan. Mä menen nyt meikkaamaan, katsotaan mitä tapahtuu. Tosiaan, tällä puolella on primerizer ja tällä toisella puolella on tämä Iconic Primer Stick. Katsotaan mitä tapahtuu. Mä näytän vielä vähän ihoa, miltä se näyttää heti applikaation jälkeen. Mut joo, mä käyn meikkaan nopeasti ja mä tulen takaisin. No niin, nyt meikäläinen on meikannut loppuun asti. Kurkitaan vähän, mä en hirveästi katsomaan setting sprayn jälkeen, miltä mun iho näyttää, mutta nämä puolet, niin kun, molemmat puolet näyttää aika samalta nyt, to be honest, että ei hirveän isoa eroa ainakaan niin kun tässä applikaatiossa. Itse applikaatiossa niin kun meikkivoidetta levittäessä en huomannut mitään hirveän isoa eroa. Mulla on vähän silmien alla kuivia kohtia, jotka tulee aina, kun mä käytän todella vahvasti puuterimaisia tuotteita, niin ne saattaa vähän pomppaa esille. Mä en yleensä saa hirveän alarmed tollasesta. Ne yleensä sit, kun iho vähän rasvottuu ja elää päivän aikaa, niin ne sieltä kyllä katoaa. Ennen kuin kukaan kysyy, niin mulla on huulissa Nyxin Buttergloss Crème Brûlée. Pelkästään niin highlight tietysti Cupid's Bowlla. Nyt näyttää todella hyvältä. Ei ollut mitään niin kuin, en kokenut mitään, että wow, että jompikumpi olisi ollut huomattavasti parempi kuin toinen. Mä ehkä tykkäsin enemmän ton primerizerin fiiliksestä, koska se on niin kosteuttava, mutta toi primer stickin on aika miellyttävästi loppujen lopuksi iholla. Se tekee, mitä se lupaa. Musta tuntuu, että me molemmat tekee, mitä ne lupaa. Siinä mielessä, että kummallakaan puolella ei oikeastaan ihohuokosto ole mitenkään supernäkyvillä. Musta tuntuu, että kummallakin puolella ihohuokosto on nätisti piilossa. Kumpikaan puolella ei mun mielestä ole dewimpi kuin toinen tällä hetkellä. Mä laitan kuitenkin molemmille highlightteja. Mä käytin Cover Effectsin Illuminating Setting Sprayta, mikä antaa vähän sellaista hehkua iholle, niin sen takia mä oon aika dewy nytten joka puolelta, josta mä tykkään. Ihan tälleen nyt niin kun ensi alkuun näyttää todella hyvältä, ei ole valituksen aiheita, tuntui kivalta aplikoida meikki ton noitten päälle, ei ollut mitään ongelmia. Normaaleilta primereilta ovat tuntuneet tähän asti. Nyt lähdetään päivän rientoihin, mun tähän kohta lähtee Dösarille, että mä kerkeen bussiin, koska työt kutsuu. Mä sitten tsekkailen päivän mittaa vähän, että mitä tapahtuu. Tältä näyttää kasvot nyt tällä hetkellä. Kello on tällä hetkellä 14.37. Tää on nyt ollut jo muutaman tunnin tässä turvassa nää primerit, mutta kasvot näyttää tällä hetkellä tältä.
näyttää hyvältä, mikä ne on liikkunut. Tää näyttää todella niinku, molemmat puolet näyttää tosi samalta, mä oon tosi yllättynyt siitä. Otsa näyttää ihan yhtä öljyseltä kummaltakin puolelta. Se on pakko sanoa, että tää puoli tuntuu vähän kireemmältä kuin tää. Tää tuntuu kosteutta tummalta kuin tämä puoli, ihan niinku for sure. Mut se tosi siis hyvältä näyttää, näyttää tosi hyvältä meikkipohja tänään. Itse asiassa niinku se on pakko myöntää, että meikkipohja näyttää todella hyvältä tänään. Odotellaan lisää aikaa, katsotaan mitä tapahtuu. So far ei ole mitään hirveitä eroja. Mulla tosiaan meikkipohjana Estée Lauderin Double Wear meikkivoide, siinä päällä on Tarten Shape Tape, concealeri ja beikkaamiseen mä käytin Joe Plascon irtopuuteria ja kokonaan asettamiseen mä käytin Nyxin HD-puuteria. Sitten siinä on kontouria, poskipuna ja highlight ja silmien alla on vähän tätä Cover FXin meikkipuuteria. Tää puoli tuntuu vähän kuivemmalta kuin tää puoli, mutta ei muita kuin niinku huomioita en ole kiinnittänyt. Näyttää siis, tää näyttää tosi samalta. Mä en tiedä, onko tää vähän vähemmän yleisempi kuin tää puoli, mutta ei voi sanoa, että se on kyllä nimekskään niin kuin silleen huomattavaa eroa, mutta katsotaan, jatkan töitä täällä, nähdään taas kohta. No niin, hei taas, täällä minä täältä kisastudiosta. Kello on tällä hetkellä tällaiset kuin 18.39. Tällä hetkellä tää on nyt ollut muutaman tovin lisää, mun iholla tuli jotenkin kiire tässä töissä, niin mä en kerran aikaisemmin tekee check-upia, mutta täällä olen. Nyt huomaan otsan öljyisyyden. Todella vahvasti, nyt selvästi tämä puoli on öljyisempi kuin tämä puoli. Mä laitan aina vähän highlighteria tähän niin kuin kasvon tänne sivulle, vähän silleen C-muodossa tänne poskipäälle asti. Mutta tää on mun mielestä niin kuin öljyisempi tää puoli kuin tämä puoli tässä vaiheessa. Mulle ei huulis mitään, mä söin ja join vettä ja en jaksanut lisätä, olen laiska. Iho näyttää nyt tällä hetkellä tältä. Näyttää hyvältä, mutta tää puoli tuntuu edelleen kuivalta. Tai kuivemmalta, ei kuivalta, mutta siis niin kuin tiukemmalta kuin tämä puoli. Musta tuntuu, että tulee siitä, että tää on tosi kosteutettu tällä hetkellä ja tää ei ole niin kosteutettu. Mut niin kuin näkyy, mä oon silti tosi dewy joka puolelta. Mä oon öljyinen myös tältä puolelta ihoa, mutta mä oon tältä puolelta jotenkin extremely öljyinen. Otsa on aina mun ongelma alue, se menee aina niin kauan kuin mä meikon, niin otsa on sellainen, mikä saattaa öljyiseksi päivän mittaan. Mutta joo, mä suuntaan nyt kotiin, mun työt on pulkassa. Katsotaan varmaan seuraavan kerran, kuulkaa studion puolelta, että mitä tapahtuu. Mutta so far so good. En oo huomannut mitään mainitsemisen arvoista. Se on kuitenkin vaan primer, mikä mulla on naamassa, mutta iho näyttää ihan normaalilta. Ei näytä kuivalta tää, niin kuin, tää mattava primeripuoli, mutta tää niin kosteuttava puoli näyttää todella dewy. Mä niin kuin, todella paljon tykkään tästä näystä, mitä mä niin kuin näen täällä kosteutulla puolella. Tää on vähän mattanen, silti tää päästää vähän öljyisyyttä varsinkin otsasta läpi. Näyttää hyvältä. En valita. Katsotaan miltä se näyttää muutaman tunnin päästä. No niin, täällä ollaan taas kotosalla. Mä pohjattelin, jos mun hiukset on yksi iso sotkukasa, tuolla ulkon tuli niin kuin vettä ylhäältä, alhaalta, sivuista ja joka suunnasta. Jos ne on sotkukasa, niin nyt sitten on sotkukasa. Ei välitetä siitä. Nytten kurkataan, mitä kello on. Tosiaan tällä hetkellä 20.56. Primerit on ollut nytten naamassa aika pitkän tovin tässä jo. Nyt voitais kurkkii vähän, että miltä mun kasvot näyttää. Mä oon edelleen sitä mieltä, että mun kasvojen puoli, minun laitoin ton Iconic Primer Stickin, tuntuu vähän niinku stiffimmältä, ei niin kosteutetulta, mutta tää Primerizer on myös todella kosteuttava tuote, niin todella moisturize olo. Sitten taas toisella puolella on jännä, se on sellainen todella pieni ero, mutta se on sellainen kuitenkin, minkä mä itse huomaan tai kiinnitän huomiota siihen jonkun verran. Tosiaan tällä hetkellä mun iho näyttää tältä. Nyt kun mä purkin, wow, mun otsa on todella öljyinen, niin todella öljyinen. Mutta musta tuntuu, että se on enemmän öljyinen tältä puolelta, kuin se on tältä puolelta. Mut mun meikki on pysynyt pretty much samanlailla molemmilla puolilla. Kumpikaan puoli ei ole mitenkään niin kuin stand out parempi kuin toinen. Mä sanoisin, että nää on hyvin samanlailla pysynyt mun kasvoissa nää. Tää meikki tän primerin päällä. Mä jotenkin heijun täällä. Mun otsa on todella öljyinen, niin kuin todella öljyinen niin kuin näkyy. Mä todennäköisesti vähän plottaisin tätä ihan keskiosaa otsasta, koska niin kuin näkyy, se on todella shiny. Tää alue kasvoista on just leuka ja poskipäät ja tällaista. Se I don't mind. Se ei oo mitenkään liian shiny muuten, mutta tää otsa on sellainen, mitä mä kyllä vähän plottaisin ihan jonkun verran. Jotain puuteria, välitöntä puuteria, vähän tyyli jotain Nyxin HD-puuteria tai meikkipuuteria tähän, ihan tähän niinku tähän. Koska tää on mun makuun vähän tummat. Sivulta saa olla vähän kiiltoa, mut mun mielestä keskellä ei tarvi olla tällainen iso valkoinen läntti. Mä oon tosiaan tänään ollut myös töissä, sekin vaikuttaa tosi paljon siihen, miltä tää näyttää. Ja sen takia mä aina laitan nää testiin niin, että mä oikeesti oon töissä koko päivän, mitä nyt ikinä teenkään siinä päivänä. Että mä oikeesti näen realistisesti, miten se tuote toimii siinä iholla päivän mittaan.
koska eihän se nyt oikein voi sanoa, että joo, se levitty kivasti, niin se levitty kivasti, mutta mikä se sitten on sit se loppuosa siitä. Aloitetaan hei arvostelu näistä tuotteista. Aloitetaan tällä Iconic Primer Stickillä. Annetaan pisteet todenmukaisuudesta nyt ihan ensimmäisenä. Todenmukaisuudella tarkoitan sitä, että kuinka hyvin se piti paikkaansa siinä mielessä, mitä se tuote lupaa tehdä, ja siinä mielessä, että overall, mitä siitä tuotteesta on luvattu netissä. Mä olin vähän pehtynyt siihen, että ei vielä tätä enempää siltoa pois iholta. Mä oletin, että mun otsa olisi jotenkin todella mattainen tuolta puolelta, minne mä laitoin sen, mut niin kuin näkyy, niin se ei ole todella mattainen, se on rather todella kiiltävä. Mutta taas mua ei haittaa olla kiiltävä ollenkaan, mä vaan olisin toivonut, että toi tuote olisi tehnyt mun ihosta enemmän kiiltovapaan, niin kuin se lupaa tehdä. Toki se oli helppo levittää tähän. Mä sanoin, että mun meikkipohja itsessään on pysynyt ihan todella hyvin molemmilta puolilta. Mä sanoisin, että toi on ihan hyvä primeri, mutta mä en ehkä tiedä öljysyydestä itse henkilökohtaisesti mun kasvoilla. Tää ei ainakaan otsasta poistanut kiiltoa hirveästi. Mä sanoin sen, että se poisti vähän enemmän kuin tää toinen puoli. Poisti tää näkyy, tää primerisen puoli on kiiltävämpi kuin toi Mattifying Primer Sticki asia. Kaverilla mä laitoin tänne toiselle puolelle kasvoja. Mä sanoisin, että totuudenmukaisuudesta mä antaisin tälle 2/5 täyteaineen ruiskua. Ihan siitä syystä, että tämä pitäisi olla mattaava. Mä en kokenut, että toi oli mitenkään supermattaava. Mä oon ehkä ainoa, joka nyt ajattelee näin, mutta mä itse en koe, että tämä olisi hirveän mattaavaa, koska mä oon todella öljyisen näköinen otsa ja T-alueelta. Ja niinku ihan tätä myöten täältä niin kuin silmien nenän pielistäkin mä oon öljyinen. Ei ehkä ollut nyt mikään sellainen niin kuin wow, olen todella mattainen. Mä olisin, että tähän puoleen mun kasvoista olisi ollut todella mattainen, except niin kuin highlight, mutta tämä ei ole fakta. Mä antaisin kokonaisarvosanaksi tälle. Mun tekis mieltä antaa 2,5 sen takia, koska tää ei ollut niin mattava kuin se sanoi, niin kuin mä sanoin tuosta totuudenmukaisuudesta. Mä ehkä annan tälle mieluummin 3, koska tää oli kiva primeri. Tää primaa ihon kyllä nätisti. Tää ei oo ehkä niin kosteutua, kun mä toivoisin, että voisi olla primeri, mutta niin kuin näkyy, tää on pitänyt meikin todella hyvin paikallaan. Seuraavaksi siirrytään primerizer puoleen, joka on täällä. Tämä puoli kasvoista. Mä vielä kaivan täällä primerizerin infoblöräyksen esille, niin kautaan miten totuudenmukainen tuo tää oli. Ja mun on pakko sanoa, että tää puoli mun ihossa niin kuin kasvoista tuntuu todella kosteutetulta, ei valittamista. Tää antaa todella dewin lopputuloksen, tää ei missään nimessä mattaa, ei pätkän vertaa ihoa. Mutta sitä tää ei kyllä lupaa missään nimessä tehdäkään. Tämä lupaa antaa sen 24 tunnin hydrated, eli tosi tämän kosteutetun fiiliksen siihen ihoon. Ja se on pakko sanoa, että se on kyllä ihan täysin lunasti tämän kyseisen asian. Se oli todella kevyt iholla, niin kuin se lupaa olevansakin keveä iholla. Se oli aika litkumaista. Mä yllätyin, että se on näinkin hyvin pitänyt meikin aloillaan. Ei ole lähtenyt lairaita luisuu. Ja mulla ei ole sellainen olo, että mun olisi tarvinnut pelätä sitä, että kun mä huitan sen kasvoja, että se lähtee roiskahtaa seinälle. Tämän päällä oli tosi kiva levittää meikki, mutta niin oli taas tämän primer stickinkin päälle. Oli kiva levittää meikki, ei tullut mitenkään hassuja tai lähtenyt rullaamaan tai mitä. Ei tullut mitään outoja tilanteita. Kauniisti meni siihen päälle. Mun on pakko sanoa, että mä elän tälle, miltä mun iho näyttää, mutta mä ihan vähän plottaisin tästä, mut hei, tää meikki on tosi kaunaamalla, mä en oo tehnyt tälle mitään, mä olin sanonut kirjallisesti vaan huulikiltaa turpaan tänään. Totuudenmukaisuudesta mä sanoisin, että tää on totuudenmukainen täysin, tää antaa tismalleen, mitä se lupaa. Tää antaa kosteutusta, tää antaa meikin pysyvyyttä, tää meikin paikallaan nätistä ja tää kosteuttava fiilis on tuntunut pitkin päivää. Ei pelkästään se, kun mä laitoin sen. Mun iho ei kiristä tämän pitkän päivän jälkeen, mä oon kuitenkin kävellyt ulkona kylmässä, siellä on tullut vettä ja loskaa ja kauheeta. Mun iho näyttää tosiaan tosi freesiltä tällä puolella, ihan vaan sen takia, että se ei oo niin mattainen. Mä tykkään, ettei oo hirveen mattainen iho, jonka takia mä tykkään erittäin paljon tästä. Itse asiassa mä oon yllättynyt siitä, mä ehkä koen, että mä tykkään jopa enemmän tästä primerizerista kuin mattaavasta. Mä oon ennen ollut hirveen mattaavien primereiden kuluttaja, mutta mä oon ruvennut pikkuhiljaa vähän tykkäämään sellaisesta dewimmasta ihosta. Useasti tällaisessa tosi kosteuttavissa primereissa tulee ongelmana se, että se meikkivoide ja kaikki meikkipohja ja kaikki mitä sä laitat naamaan, niin lähtee sit luiraa jossain vaiheessa päivää, koska se ei kiinnity niin hyvin siihen ihoon. Ja musta tuntuu, että tää on kiva, koska tää pitää kuitenkin meikin tosi vahvasti paikoillaan. Mutta nyt mun on pakko sanoa, että toi kyllä tosiaan piti hyvin. Mä ehkä jopa sanoin, että tykkään tästä primerista enemmän kuin Sislin tästä megakalliista primerista. Niin kuin mä sanoin silläkin videolla, mä käytän kyllä sen loppuun silmien alle, mutta Nestlé mun silmäalus näyttää nyt yhtä hyvältä kuin sen kanssa, joten niin. Mä sanoisin, että primerizer saa multa ihan täydet 5/5 täyteiden ruiskua. Tykkään erittäin paljon tästä kyseisestä primerista. Tää on kosteutusta ja niin kuin mä sanoin, totuudenmukaisuuden perusteella tää toimittaa sen, mitä se lupaa toimittaa. Tää toimittaa kosteutusta, silotusta ja meikin pysyvyyttä. Koska ei mun naama tältä puolelta niin kuin lähtenyt minnekään sluiraamaan, vaan se actually näyttää todella hyvältä. Oho.
Mitä mä sanoisin, että se on pystynyt paremmin tällä puolella? Mun nenä ei oo kriisannut tällä puolella, mutta tällä puolella on. Okei, okay, bitch. Mut ehdottomasti näistä kahdesta primerista mä preferaan tätä primerizeria, paljon kivemmän oloinen tuote. Mun mielestä kosteutus on myös se, mitä mä kaipaan talvella mun ihoon, ettei musta tuu kakkuturpa. Te tiedätte, että mä tykkään käyttää aika paljon puuterimaisia tuotteita niin kuin silmien alle ja kontooraamiseen ja kaikkeen. Mä laitan oikeastaan meikkivoiteen ja peitevoiteen ja that's it -voidemaisista tuotteista. Mulla ei tämän päivän aikana ole ollut ollenkaan kuiva olo tällä puolella iho, joka on todella miellyttävä tunne. Teillä on varmasti parin otteeseen käynyt niin, että meikkipohja tai meikki yleensä jotain naamaa tuntuu vähän kireältä tai kuivalta, mutta ei ole nyt ei kukaan tuntunut ollenkaan. Tämä on itse asiassa todella miellyttävä. Tällainen review-video tällä erää. Mä haluan vielä tähän ihan loppuun sanoa sen uudestaan, että tämä video tosiaan ei ole tehty yhteistyössä, kaupallisessa yhteistyössä. Mulle tuotteet on lähetetty kylläkin edellisen yhteistyön kuvioissa. Mä siitä postasinkin kuvaa Instagramiin ja siellä näkyy toi primerizer. Ja mä olin, niin kun mä muistaakseni videon alussa sanoin, mä oon parin otteeseen tätä primerizeria käyttänyt jo ennenkin, mutta mä en oo kerennyt perehtymään tähän tuotteeseen. Mä tykkään perehtyä oikeasti kunnolla tuotteeseen, että mä pystyn sanoa teille oikeasti tässä review-videossakin silleen oikeen arvion siitä tuotteeseen silleen, tykkäsin käytin kerran vaan mun vanhan lemppariin, vaan siis oikeasti musta tuntuu, että mä siirryn käyttämään tätä. Mä ehkä saatan laittaa jotain mattaa vaan otsaan, koska mun otsa on vähän oily. Mutta tein tän videon ihan vaan sen takia, että halusin tehdä teille näistä primereista. Nää oli mun mielestä mielenkiintoisia tuotteita. Ja tohon Instagram-kuvankin tuli aika näppärästi kommenttia, että ehdottomasti kokeiluun nämä. Niin tässä sitä mennään. Tässä nyt teille oli Smashbox Primerizer ja Iconic Stick Primer Review kummatkin yhdessä. Puolinaamaan ja puolinaamaan, niin saataan kaksi kertaa yhdellä iskulla. Mut hei, tän videon osalta tää oli tässä. Mä haluan kuulla teitä tuotteita, mistä te haluatte tällaisia review-videoita. Eli jos tulee mieleen jotain meikkituotteita, pohjatuotteita, kulmakyniä, luomivärejä, huulituotteita, whatever jotain, josta sä haluaisitte kuulla tällaista vähän syvempää pohdiskelua ja niinku oikeesti kokeilua pitkin päivää ja nähdä miltä se näyttää, niin kommentoipa tuonne alas, koska näitä on kiva tehdä. Teen jatkossakin lisää. Mulla on itseasiassa tuolla Wet n Wildin tuotteet jonkun verran. Muistaakseni siellä oli myös Wet n Wildin meikkivoidetta, jota mä ajattelin seuraavaksi pistää vähän kokeiluun. Mutta hei, tosiaan tältä erää tää video alkaisi nyt olla pikkuhiljaa pulkassa. Jos sä tykkäsit tästä videosta, pistä tosta alhaalta peukkua ylös. Ja jos sä haluat nähdä useammin mun pyörimistä ja palloilua, niin klikkaa siitä tilaa siitä alhaalta, niin voit ehkä nähdä uudestaan tällaisia review-videoita tai muuten vaan jotain mun häröilyä jossain, jotain blogia tai jotain muuta. Siinä vieressä on myös sellainen kello, jota painamalla sä voit saada aina ilmoituksen siitä, kun mä lataan uuden videon, ja sä voit olla eka ihminen, joka tulee katsomaan mun videota tänne mun kanavalle. Mutta me nähdään toivottavasti jonkun toisen videon parissa jossain joskus, joten...